Terve, Toms toi tässä ja se on sitten kauhukuun 8. videon paikka. Että jos oikein muistat, että se on 8. video, se voi olla myös joku muu, mutta tuolla ainakin tuolla ylhäällä sitten oikea numero. Mutta tosiaan, mä tässä nyt olen yrittänyt varmaan puoli tuntia kuvailla näitä erilaisia videoita, mutta mä oon vieläkin ton perjantain tapahtuneen Night of the Living Pictures-tapahtuman jälkeen hyvin jumissa, joten täytyy sanoa, että ehkä tänään ei silleen sit videosta oikein, ei tule mitään oikeastaan. Joten mä sitten huomenna teen arvostelun siitä, mikä oli tuolla tapahtumassa, näytettiin Shopping Tour-leffa. Niin siitä teen ainakin kunnon videosta. Ehkä tämä Lötköjen yö, mikä oli se viimeinen leffa, mikä tuli, niin tämä oli siellä, niin siitä kanssa yhdistetään yhteen toiseen elokuvaan. Ja vähän samantyyppinen, niin niitä sitten arvostelen siinä samalla. Mutta oikeastaan hieno tapahtuma oli Night of the Living Pictures tänäkin vuonna. Arvostan kovasti niitä järjestäjiä, jotka ovat järjestäneet sen. Ja toivoisin, että mahdollisimman moni myös pääsee ensi vuonna mukaan. Ja jotka eivät tänä vuonna päässeet, niin ehdottomasti kannattaa tulla ensi vuonna sitten. Erittäin hieno tapahtuma ja hyvä meininki ja kyllä loistava. Mutta siellä näytettiin isot screenitä, niin ensimmäisen kerran itse pääsin näkemään isot screenitä, niin ensimmäisen leffan oli Ghostbusters, joka oli aivan loistava elokuva, niin kuten aina. Että se, miten paljon tuo iso screen toi oikeastaan lisää siihen, niin oikeastaan niin mä huomasin, että mä rupesin kiinnittää enemmän huomiota niihin taustalla oleviin juttuihin tyyliin, että kuinka monta kokistölkkiä mä pystyn laskemaan siitä elokuvasta. Ja sitten mitä se oli, jos yhdessä kohtaa oli arcade-pelejä, niin kabinetteja, niin niitä yritin katsoa, mitä ne leffat oli siinä, niin semmoista tuli oikeastaan tehtyä, mutta vitsit oikeastaan oli ihan samoja niin kuin edelleen, ei ne niin kuin eronnut pienet screenitä oikeastaan sen paljon enempää. Se oli siisti kokemus nähdä se, kun isot screenit. Ja jotenkin tuolla tapahtumassa porukka niin kuin täysin fiiliksissä huutaa siellä Ghostbusters samalla, kun soi se alkutunnari ja semmoista. Kyllä se on taputtaa, kun ne nappaa ensimmäisen kummituksen ja tämmöistä siistiä. Mutta ei siinä. Hyvä leffa, Ghostbusters. Jos et ole nähneet, niin shame on you. Saman tien katsomaan se jostakin. Varmasti löytyy jostakin kopio. Laillinen kopio siis. Ei piratisoida mitään, joko. Mutta ei siinä. Mä nyt tässä on höpötellyt. Mä oon ihan jumissa, kun oikeasti vieläkään niin ei tunnu lähtevän liikkeelle tämä videoittiteko nyt. Mutta nähdään sitten huomenna. Kiitos paljon, kun jaksoit katsoa. Ja minä kumaran ja kiitän. Nähdään huomenna sitten sen Shopping Tour-arvostelun parissa. Sen jälkeen tulee Lötköjen yö. Plus sitten mystinen elokuva, joka on aika samanlainen kuin se Lötköjen yö. Ja. Semmoista. No mutta seuraavaan kertaan. Kiitos.